gentlemen, may I have your attention, please? Remix! Sen erän mustalla pelikansminuutilla Tappara iskee vielä kahdesti. Ensin Pekka Saravo ja sitten Jani Hassinen laukovat maalin miehen. Saravolle kiekko kimpoilee ja Kopparin asialla Rämäläinen kiekko on maalissa. Pekka Saravo punnertaa luukulle ja Ratinan stadionin ensimmäinen maali on nähty. 20 sekuntia kun laukaus lähtee. Ilma gol! Siinä on paikka! Ja kuka sieltä nousee? Maalin tekijöiden kuningas Pekka Saravo. Ja Saravo maalilla. Oikein komeita harhautuksia. Sitten tulee komeasti myöskin Saravo. Outomies tuolla maalin edustalla. Hieno maali Saravolta. Kyllä. Mahtavaa. Täyksiä Jyppä maalille. Karjalainen jättää Saravo. Saravon loistava harhauto kiekko maaliin. Tappara tulee 3-3 kovan kirin jälkeen. 57-24 on maalintekoaika. Ensimmäisenä, mutta Saravo pysäyttää viivassa. Saravo lähtee sieltä laidan ja miehen välistä nousemaan sitten. Kuusela pelaa maalille ja kiekko on saman tien häkissä. Ainoastaan 22 sekuntia ehtii ottelu vanheta. Lämäri ylänurkkaan, eikä Justi Markkasella ole tässä kyllä palaa sanottavaa. Pekka Saravo.